No niin, Aleksi. Lähteekö intro vielä? Katsotaan. Oota, on saada vielä. Pitääkö voi oikeesti taas lähteä tähän? Mä Mä haluan. sanon. Joo, mä Sä haluan. haluat kuulla, hei. Tervetuloa ja... Ää, joo. Tervetuloa Epäkelpo Kopla podcastiin. Oh, se on Ykkösellä harjoitellut. Se on harjoitellut en vittu oo viimeiset 2 harjoitellut. Mä vuotta. olen oppinut. Joo, joo. Mä olen oppinut. Tässä on Ihmekään, että monta se nukkuu vuotta. pommiin tänään. Vittu, se on harjoitellut aamuyöhön asti sitä, että vittu nyt se menee. Joo, mä oon harjoitellut Epäkelpo Kopla. Joo, joo. Kyllä. No niin, onko tää niinku oikeesti, vedetäänkö tää niinku tähän näin, niinku, että tää on niinku meidän hieno intro tähän näin, teksti, Joo, joo. ettei tuu se. Joo, okei. Nyt mä oon kadottanut se introfilun, joten Okei. Se on ollut viimeinenkin hyvä käsi semmonen. pystyy virheen merkiksi, että mä en tiedä missä se filu on. Toisaalta mulla kyllä kilkkas koko kone silloin about vuosi sitten, Joo, niin voi olla, kyllä. että se katos pittiä varuuteen. Hei, no niin. Hei, tervetuloa tosiaan Epäkelpo Kopla podcastiin. Comebacki tehdään. Täällä tosiaan Nalle Gamer X nykyään. Mä en tiedä mitä mä oon ollut viimetteeksi. Ja No englanninkielinen versio on ollut Bear Gamer mun muistaakseni. Jaa, tainnut olla kyllä. Nimimerkki on vaihtunut matkan varrella ja se on ollut aika monta vuotta nyt, koska monta vuotta ollaan pidetty taukoakin. Mitäs mun mukana on täällä näin, kuka herra olikaan nytten? Nimimerkki ei ole vaihtunut meikäläisellä, että sama vanha tukseen. Niin. Mitä tässä Niin. montas vuotta, toista vuotta ollut taukoa nyt tässä. Vielä. Mä ihan täytyy sanoa, että meidän lähetyksestä on, mä katoin, meillä on 4 vuotta ollut taukoa tästä. Onko se 4 vuotta viimeisestä lähetyksestä? Kyllä, 4 vuotta. Okay. Se on aika järkyttävän paljon, mutta onhan siinäkin, toki siinä on paljon tapahtunut välissä ja siitä me varmaan tässä jaksossa käydään vähän läpi, että mitä on tässä tapahtunut, miksi me tehdään comeback. Back. Palaat vähän rally English, mutta mitä on niinku tässä tapahtunut välissä? Ja haluatko sä aloittaa vai aloitteleks minä tässä näin, mitä on mulle tapahtunut ja miksi me ollaan tekemässä tätä näin. No ehkä mennään askel Niin jatka kerrallaan. sä samoilla vauheilla. Sama päässyt vauhtiin. Niin tosissaan 4 vuotta, herra jumala. Onhan siinä kerännyt tapahtua vaikka mitä. Minä olen jatkanut striimaamista, ehkä aktivoitunut striimaamista paljon vähän isommalla levelillä, edelleen se menee harrastuksena. Elikkä aloittanut tehdä vähän YouTubea, no okei, se on vähän jäänytkin silleen, mutta kyllä sitä projektia jatketaan ja miksi podcastikin niin jatkettiin, niin tämä on mun mielestä yksi mielenkiintoisimmista projekteista, mitä mä oon edelleen halunnut ja haaveillut tähän, niin miksi tehdä, mutta siis YouTube, striimailu paljon, nykyään en ole enää pelaa Warzonea niin pääpainotteisesti, esimerkiksi Resident Evil 9 pelasin nyt läpi esimerkkinä, aika lailla ihan kaukana Warzonesta, FPS-peleistä. Sitten on suttu, on siis vähän välillä pelattu CS-ääkin ja sitten on niinku semmoiset niinku vähän laidasta laitaa pelejä, että ei nyt tossa nyt on vähän muutamia pelejä, että se on nyt ei ole enää semmoista enää mind gamea enää, että vähän vaihellut. Striimit tietenkin, content on muuttunut. Sitten tietenkin aloittanut koulun, ja ollut 2 vuotta koulussa. Tammikuussa pitäisi niinku saada paperit. No, mennään sen nyt, se on nyt. Vedetään maaliin asti se koulu, en tiedä. Olen siis IT-puolella nyt koulussa. Aloittanut VPK on tässä just harrastuksistaan. Lapset harrastaa, tai toinen esikoinen harrastaa VPKta, niin siitä innostus lähti. Mitäs vielä? Tavallaan olen yrittänyt kasvattaa omaa brändiä omaa striimissä, omassa tämmöisessä oman kuplayhteisön ja niin edespäin, että tavallaan
Se on ollut ehkä se pääpiirte. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Siitä sitten voi sitten tietenkin kommentoida, jos haluaa tietää, että mitä muuta on tapahtunut, mutta toi nyt on pääpiirteittäin aika lailla. Kerro, mitä sulle on Joo, tapahtunut tässä? no onhan tässä 4 vuoden aikana, mä olin ihan siinä oletuksessa, että joo, että mä oon 2 vuotta ollut taukoa tuossa podcastissa, mutta 4 vuotta kuulemma, niin mennään sillä, niin onhan tuossa tapahtunut aika lailla kaikenlaista. Ja mä oon ite niinku vähän deaktivoitunut striimaamisen kanssa. Jotain sisältöä ja sitten niinku musiikkihommia tehnyt tosi paljon, mutta elämäntilanne vei ehkä vähän semmoiseen hommaan, että ei tullut striimattua enää niin paljon ja tuli tehtyä vähän muita hommia. Ja tälleen, että kerkesin olla yrittäjänäkin välissä ja yrityshommatkin on loppunut sen verran, että nyt ollaan sitten köyhiä opiskelijoita. Ja samaa IT-puolta, että mulla olisi niinku vielä tämän kevään puolella tarkoitus valmistua itse ja tämmöistä, mutta nyt sitten viimeiset puoli vuotta on niinku mennyt elämäntilanteet ihan täysin uusiksi oikeastaan kokonaan. Ja ne on niin henkilökohtaisia asioita, että niitä ei lähde avaamaan sen kummemmin, mutta sitten nyt on tullut niinku vähän uutta pontta treenaamisen suhteen ja aktivoitunut lumilautailun puolella tosi paljon. Siihen on niinku asetettu tavoitteitakin, mitä voin sitten vähän kertoa tarkemmin jossain vaiheessa, mutta aktiivista treenaamista ja pelipuolella on oikeastaan jättänyt kodin kokonaan jo muutama vuosi sitten. Vaihoin aika pitkälti CS:n pariin. Se on ollut aika mielenkiintoinen tuttavuus. Ja sitten ehkä vähän odottamattomampi tuttavuus meikäläiselle pelipuolella, että rupesin pelaamaan Runea. Joka on silleen, että RuneScape. Joo, ja vielä old school RuneScape, mutta se oli semmonen enemmänkin, että alkuun en voinut sietää koko peliä. No, tai en voinut sietää, en ollut koskaan kokeillutkaan, vasta muutama vuosi sitten kokeilin ekaa kertaa, ja se oli kyllä meikäläisen aivoille semmonen trappi, että sillä tiellä ollaan, että se on tosi koukuttava peli ja tälleen, mutta CS, Runea ja GTAta, mutta Ei, mä yhdistyn tuohon sun fiilikseen. Siis joo, mä unohdin sanoa ehkä, että mitä mä oon tosi paljon hakkailu tai pelannut, niin tykittänyt, niin on Rusti. Mä olin niin vastaan sitä kyseistä peliä. No yksi yhteisöstä niin sit lahjoitti mulle se pelin niin kuin, ja se niin kuin oikeasti sitten, se vei niin kuin mukana. Et mä olin niin vastaan sitä peliä. Ei hitsi, en mä lähetä. Tää on ihan pyllystää peliä. Ei mä katsellut muiden niinku pelaamista ja sun muita. No sit mä huomasin, että muutkin kaverit pelas sitä ja niin edespäin. Niin ei, kyllä mä ymmärrän. Just tää, että sit se vie sen niinku mukana. Että se on niinku oikeasti. Että melkeinpä ihmiset melkein kysyy, että tässä näin, että mikä on peli ollut semmoinen, että olette vihanneet niin paljon. Tai vihaa ehkä näin, mutta että vaan niinku, ei, mä en lähde pelaamaan. Sitten on yhtäkkiä, että joku kaveri lahjoittaa tai joku muu vähän käppä käskee pelaa, niin sitten oot jäänytkin. Kommentoikaa. Tämä olisi mielenkiintoista tietää, että mitä muita pelejä. Just tommonen, että mikä on semmonen, että sä olet vihannut sitä ajatusta siitä pelistä. Joo, kyllä. Just tää, mä oon vihannut oikeasti sitä. Mä en oo millään suostunut. Sitten just sillä, no kai mä tuun kokeilemaan tätä kyseistä peliä. Et ei niinku, se niinku, mulla on 700 tuntia Rustista. Ja mä sain viime vuonna joskus marraskuussa pelin kyseisen. Niin on sitä tykitettykin sit niinku, tiedätkö, että se vei niinku mulla ainakin niinku, Mutta joo, onhan tässä meillä tapahtunut sullekin. Toi lumilautailu on ollut kyllä ihan siisti uusi semmoinen. Toki sä oot nyt muutama vuosi oot harjoitella, mutta ihan oot next levelille menossa, niin se on mielenkiintoista. Ja siitä mä nostan sulle niinku tsemppipeukut. Sulla on oikeasti niinku Littipeukku, kyllä näin. Niinku, se on ihan loistavaa. Ja harrastus kun on oikeasti, kun tulee, eli niinku, se on vähän tämmöinen niinku peliskenen ulkopuolelle. Puhutaan näin. Että peliskenen, että sä et istu tietokoneella, vaan se on jotain oikeasti ns. Fyysistä, semmoista jotain, niin just tämmöistä niin kuin VP, kun itselläkin aloitin ja niin se on jotain muuta pois kotoa, pois täältä kuplasta kotoa sisältä, katon sisän päältä, niin se on ihan varmasti mielenkiintoista ja kyllä me halutaan varmasti sitten kuulla, miten sulla menee siellä, että kyllä me joo, ja siinä on tarkoitus puhumaan. myös dokumentoida oikein sellaista videosarjaa, ja on niin aloitellutkin sitä, mutta nyt oli tuossa semmoinen
loukkaantuminen ja kipeänä olo välissä, että lumilautailut jää aika vähille ja nyt nuo kelit näyttää vähän siltä, että Joo. taitaa mennä enemmän niin kuin sitten fysiikkatreenaamisen puolelle ensi kautta Joo. odotellessa ja tämmöistä, mutta katsotaan No miten tilanteet elää, mutta sillä, että videoita kyllä tulee siltä pohjalta, että mulla on ihan oma kanava sille sitten puolella. Loistavaa. No siitä varmasti sitten me laitetaankin tänne jotain. Joo, mä laittelen kaikkia linkkejä, mitä tarvii laittaa tonne. Joo, kyllä me laitellaan tähän näin sitten meidänkin jutuista sitten lisää. No siinähän mitä meille kuuluu oikeastaan, mitä meillä on tapahtunut. Ja tosiaan saat kyllä kysellä sitten, että jos te haluatte tietää nyt tietenkin enemmän, niin voidaan vastailla. Voidaan vaikka seuraavassa lähetyksessä kertoa lisää tai vaikka kommenttikentissä sitten kertoa asiaa, että tämä tulee siis tietenkin YouTubeen nämä lähetykset. Koitetaan, pitäisikö me nyt oikeasti kokeilla laittaa sinne Spotifyhin Sinne näitä saa lähetyksiä. laitettua kyllä joo nämäkin. Et jos ihmisiä kiinnostaa, että me laitetaan Spotifyhin, niin laittakaa sekin. Se olisi oikeasti tosi kiva tietää. Että me ollaan pidetty vaan YouTubeen nyt vaan, että se voidaan toteuttaa se Spotifykin homma. Niin, ei se on oikeastaan, että jos ihmiset haluaa, että tulee niin, Spotifyhin, niin sitten lähdetään hoitaa ne lisenssit. Juu, kyllä. Niin, se olisi ihan kiva kuulla se, että siitäkin saatte laittaa ihan kommenttikenttää, että laitetaanko vai ei. No pääaiheessa. Tähän on siis epäkelpo kopla podcasti, mutta Unsen alla. Mitä meidän Unselle kuuluu? Melkein tähän sopisi tähän näin semmoinen, tiedättekö, chirp, chirp, chirp ääni vähän voisi olla semmoinen, tiedätkö, Seinäsirka semmoinen vähän, niin mun mielestä se sopisi tähän. Joo, se on vähän hiljaisella on ollut ja siitä meillä oli aikaisemmin puhetta jo silleen, että kun me hypättiin Discordiin aikaisemmin, ihan niin kuin ilman sitä podcast-ajatusta, kyse vaan, että mikä niin kuin Unsen tilanne on. Kun itsekin oli ollut tosi paljon niin kuin NS pois sieltä skedestä, niin ei yhtään tiennyt, miten hommat on kehkeytynyt, niin sitten ihan mielenkiintoista kysyin, että mikä Unsen meininki on ja mikä se on se visio ja tavoitteet, että onko enää jonkunlaista. Joo, eikä oikeastaan se ole oikeastaan ollut semmoinen, että kyllä se, mä oon niin keskittynyt, siis miksi tää jäi koko Unse-projekti, niin mä oon keskittynyt ihan henkilökohtaisiin asioihin, niin kuin siis oman henkilökohtaisen brändin kasvattamiseen ja sitten totta kai kaikki, kun siis puhutaan nyt kodista, Call of Duty, erittäin hyvä peli siis, no, se on nyt viime aikoina ollut kyllä semmoinen pieni floppikin jopa, että mä oon joka vuosi sitä peliä niin kuin tykittänyt, niin kuin tiiäks, ostanut ennakkoa ja näin, mutta on ensimmäinen nyt nämä viimeisimmät kodit, niin en ole ostanut ihan ylipäätään. Ei ole ollut, ehkä mä tiedän, onko se sitten vaan se peli huonous, vai onko se vaan sillä, että alkaa olla ikää ja kaikkea muuta. Niin kuin mä sanoin, että on pelikentrit vaihtunutkin tosi paljon, ei kiinnosta vaan niin paljon, mutta siis toisaalta kyllä se Battlefield, mikä tuli ulos ja vs sitten uusi Black Ops 7, niin Black Ops 7 sai niin mä oon päivällisesti kuraa niskaa ja tuolta noin, se toi jo semmoisen niinku. Ja mulla oli eka kerta se, että mä ennakkotilasin Päfän kodin sijaan kanssa. Joo. No en voi sanoa, että niinku kadun. Joo. No siis mä nyt itse en ole Battlefieldia. Mä kävin pari kertaa kokeilemaan sitä Battlefieldia. Mä en ollut ehkä enemmän semmoinen, koska Battlefieldin fani, ehkä tätä niin kuin näin puhutaan, että mä en ole mitään näistä aiempia versioita kauheasti pelannutkaan. Mutta siis mitä mä pääsin, no siis lähdetään nyt siitä, tiedätkö mä vähän jää avaamatta sekin, että SYllä olin ja ollut nyt tosi paljon tässäkin vuosien varrella mutta siitä voidaan palaa myöhemmin, mutta mitä kaikkea tässä Assujakin kanssa on paljon hypejuttujakin ollut itselle, miksi tämä kiinnostaa. Mutta viime Assyllä testasin Battlefieldia, niin ei se mulla saanut semmoista reaktiota, että vitsi tää on hyvä, mutta ei se saanut tällä vitsi tää on huono. Että siinä oli niin paljon mekaniikkaa, mitä ehkä mä en jaksanut vaan lähteä opiskelemaan. Mä vaan toki yksin pelailin ja vähän tuossa pari peliä pelasin kaverin kanssa, joka nyt oli vähän konkarempi, mutta siellä nyt ehkä keskittyi kaikkeen muuhun, että ehkä pitää antaa sille pelille vielä uusi mahdollisuus tietenkin. Ja nythän on tulossa toki
sillä nyt taas kodista puheen, niin sieltä tulossa Blackoutti. Sitä mä ootan. Sen mun on pakko käydä Se testaa. on mulle ehkä tälleen, että vähän semmoinen takaa sieltä muistaa, mistä tää Unse itse asiassa kaikki lähti alkutekijästä. Nyt puhutaan siitä, että mistä Unse lähti oikeastaan. Se oli ihan, ei se nyt ihan Blackout ollut, mutta sen jälkeen aika lailla. Silloin alkoi mä aloin tutustumaan Manuun ja niin edespäin. Sitä kautta ja sitten mä tutustuin Suttuun ja niin että siinä tuli se seuraava peliversio oli se, että ei ihan Blackout ollut, mutta sitä kyllä joo. Kun siinä on vähän se, että ei ole loadoutta, ei ole mitään semmoista, sun tarvii grindata aseita ja sun muita, mutta siis joo, palatakseni taas hypättiin tästä aiheesta pelimään, mutta se, mikä sille nyt kävi. Ihan totaalisesti varmaan kaikki lopetti vaan pelaamassa. Tähän on ollut niin pääpainotteisesti kodi. Eli multiplayeri tai sitten Warzonen puolella sit tiimei tai muuta. Et sitten tietenkin on näin ajatuksena, että mulla ei itselläni ole mitään CS-kokemusta. Sinne on paljon helpompaa lähteä rakentamaan esimerkiksi tiimiä varmasti sillä tavalla, että on Suomessa paljon enemmän niinku semmoista chanssiä ehkä. Mutta ei mulla ole chanssia. Niin kuin mä unelmoin sitä, että mä voisin olla siellä takapenkillä iso herra siellä katella, että huudella, että tsempata jengiä tai jotain muuta. Ei nyt ehkä huudella, mutta siis että olla. Että se on varmaan mulle mahdollisuus. Jos sille keksitään joku oikeasti pappaliiga, tää olisi ollut kyllä fantasia semmoinen, tiedätkö, mietis pappaliiga joku, tiedätkö, jokaiselle pelille, että oikeasti oot päälle 35 tyyliin näin, niin sit sä pääset pelaamaan, tai 30, niin on oma liiga. Niin se JSL on se pappaliiga. Se on just plus 30-vuotiaille. Että mä itse pääsen joulukuussa pappaliigaan. No niin, eli pitääkö me perustaa sitten tässä tiimi? Niin sitähän mä koitin sulle sanoa, että rupeaa availemaan sitä CS. Pitääkö mun alkaa pelaa CS ja grindata siihen? Ei hitto. Ai. No siitä varmasti saisi kontenttia kyllä. No, meleekö siihen? Sen takia kun mä oon pelannut, mä en tykännyt siitä, että mä rakensin tosi paljon. Mä en tykkää siitä fiiliksestä, että mä huudan jollekulle ihan turhalla asialle, vaan yksinkertaisesti vaan huono. Kyllä se en mä tiedä, on se muille hauskaa. No se voi olla. Se melkein voisi kysyä chatilta tuolta kommenttikentältä, että onko se niin hauskaa katsottavaa, kun yksi lähtee henkseleistä jostain ihan naurettavista jutuista, että olisiko se niin siistiä, mutta itse kokee niin näin. Onhan se silleen henkisellä puolella sillä, että tulee se, miksi itselläkin Warzoneit ja näin, niin mä laskin tasoa itselleni, tai siis tavallaan palasin maan tasalle. Että en mä ole niin hyvä, niin sit se tavallaan rauhoittuu. Eli ajat psyyke niin kuin oikeasti hoiti sen niin kuin, hoitin siihen malliin, että ei ehkä niin paljon enää halua. Ei se ole sen arvosta ehkä. Kyllä mä oon temperamenttinen ja sanotaan näin ihan suorilta, että temperamenttisuus löytyy, mutta videopeli, it's a video game ajatuksena, niin ei. Mutta en mä nyt sano, että ei tällä chancelle, jos oikeasti Unse rakentaa pappa-joukkueen. Ja hitto, kyllä mun on pakko päästä. Mä niin joskus haluaisin, pitsi, siis siellähän on niitä jostain turnauksia sun muuta. Ois se nyt siistiä joku tommonen, tiedäksä, niinku tiedäksä päästäis tommoseen kilpailuun. Ja vaikka menestyykin, tai sitten ei menesty, niin sitten ei menesty. Ihan sama miten hyvin tai huonosti menee, mutta se saa siisti kokemus. Oot kokemuksena. Mulla on tosi vähän, tiedäksä. Kyllä se nostaa oma adrenaalipiikit siihen niin kuin kilpailut. Mä oon tosi kilpailuviettäinen ihminen. Siitä voi olla mun ihan kotipuoleltakin, että Monopolistakin saan kilpailuissa meininkiin, niin se on niinku tietysti, että kukaan nyt rakastaa toki Monopoliin, mutta siis pointtina korttipelit tai jotain muuta. Jengi, ketä tuntee mua todella hyvin. Ja osaa niinku vääntää ruuvia oikealle tai tommonen niinku mun kyljessä oikein, tiedätkö, puukaa vääntää. Niin kyllä niinku saa musta semmosen, tiedätkö, pieni vittuilu tiedätkö, kyllä saas musta niinku irti semmosen se kilpailus. Et siitä niinku, joo, ei se ei poistu musta niinku kilpailun luonne koskaan. Mä oon ollut aina kilpailuhenkinen. Et se ei. Et
että ehkä pitää pakka kasassa, niin siinä vaiheessa. Joo. Ei se ole siinä vaiheessa, kun pelaa tiimin kanssa, niin se on ihan turha siinä vaiheessa rakea. Ensimmäiset kompsit on jotain kirjoamista eikä mitään oikeastaan, niin kuin, se ei ole siistiä. Joo, se on Mut kanssa, joo, itellä on just toi, että on niin pirun vahva kilpailuvietti, joo, että varsinkin just jotain TS:ää kun pelaa, niin se on niin mentaalipuolen peli vielä kuitenkin, että vaikka kuinka osaat mekaniikat, mutta jos sulla on huono päivä tai se, että sä annat niinku sen vihun päästä pään sisään, niin siitä on äärimmäisen vaikea palautua. Ja sitten itse on niin temperamenttinen kanssa, että se on tosi herkästi menee siihen, että raivoon vaan. joo. Ja se olisi toki meillekin semmoinen ehkä hyvä semmoinen, tiedätkö, jos me nyt vaikka nyt ajatellaan nyt vaikka vaan, mitä se sanotaan, että ajatellaan vähän sellainen, onko se skeptisesti vai mikä se on sana, että tavallaan ajatellaan sitten, että jos me perustaa tiimi, tämmöinen jos, siis meille todella hyvä treeni loppujen lopuksi, niin kuin tavallaan ensimmäinen, mitä varmaan meidän pitää niin kuin treenailla on se, että mentaalipuoli pysyy niin kuin kasassa. Että se tavallaan ei saa mennä ihon alle. Että se on meillä varmaan kryptoniittia sillä, että jos jengi tietäisi meistä niin kuin näin, että ihon alle yrittää päästä ja meidän pakka menisi sekaisin pelillisesti. Ja se on mun mielestä ensimmäinen asia, mitä mun pitää treenata ensimmäisenä ennen kuin mitään muuta. Että siinä vaiheessa, että okei, kartat ja kaikki muut ja näin edespäin, mutta se olisi. No, ne on semmosia, mitkä tulee vaan pelaamalla. Juuri näin. Sun ei tarvii mitään muuta kuin pelata vaan mahdollisimman paljon, niin sä kyllä niin kuin pääset mukaan niihin itse pelimekaniikkoihin ja karttoihin ja kaikkiin tämmöisiin, mutta toi mentaalipuoli, niin siihen vaikuttaa niin moni tekijä. Kyllä. Itellä on erittäin huono hallinta sillä puolella. No mä oon treenannut tosi paljon ja totta kai kun perhe-elämä on niin se tosi paljon rauhoittaakin. Kyllä siinä niin kuin mä sanoin, että se tuo lisää niin kuin semmoista pakko vähän ajatella. A, mitä sanoo, B, millä käyttäydyt. Koska sä oot tavallaan roolimalli jollekulle. Ja samalla lailla se mullakin striimeissäkin on niin kuin sillä, mä muistan, mä kirosin tosi paljon. Mä oon sitäkin treenaillut tosi paljon, että ei ole joka toinen sana kirosana tai jotain muuta, että se on vähän kuulostaa just, että voi himskutti, hamskutti. Ei se kuulosta toki. Okei, se ei ole hirveän aggressiivisen kuulosta, mutta ei aggressiivista kuulosta. Ei se ole sellaista, mutta siis tavallaan yrittelyä. Kyllä sitä joskus tulee niitä kirjoja, sit kun jotkut tonnaiset. Niinku, ja sehän on toisaalta näin. Että sit se tulee sieltä suoraan näin. Mutta se ei ole joka toinen, se on niinku vakituista semmoista kiroilemista, että elämässä. Mun mielestä just tää, että mitä me voitais tällä podcastilla hakea, että ehkä näin nyt tähän tehdään. Tarina ehkä siihen, että miten Unse rakennetaan uudelleen, ehkä pappaliigan kautta, onko junioripuolta. Musta ei ole ainakaan mitään CS-kouluttajaa tai mitään muuta. Musta olisi enemmän ehkä mä voin kouluttaa ihmisiä vaikka striimaamaan tai jotain, koska siitä on enemmän niinku kokemusta. Ja olla mentaalipuolen semmoinen ehkä just semmoinen ihminen, että tiedosta mitkä on. Että totta kai älä tee mitä mä teen, vaan tee mitä mä sanon meiningillä, että just näin. Mutta just tää, että Unsen taas niinku herättäminen, koska mä muutamalla on näillä vanhoilla sanonut, että miltä kuulostaa. Eli sit on vähän sillä, että ootko ihan tosissa kasaamassa uudelleen. Saataisiko me vanha tiimi kasaa näitä, tiedätkö, ihmisiä vai joudutaanko me kasaamaan ihan uudelleen, mitä tässä on ollut. Että kun mullakin oli laajentunut tosi paljon. Totta kai tässä 4 vuodessa on paljon tapahtunutkin, mutta laajentunut. Tuo striimiyhteisö on kuitenkin luo lisää. Ja siellä on kyllä löytynyt CS-pelaajiakin ja Valoranttia ja Rustia ja niin edespäin, että se pystyy tuomaan. Onhan meillä vielä yhdistys pystyssäkin vielä sen lisäksi. Eihän se ole mihinkään. Mitä järkeä sitä poistaa siellä, mutta siellä ei vaan aktiivisuutta ollut, niin kuin, että oliko tuo oikea sana? Älä nyt mä yritän olla katsomatta, onko se? Joo, tämä itse edelleen, tähän pitää suttu laittaa teksteihin korjauksia, että
Mitä se tuohon vaan sanoo Ranskan lipun tuohon äskeiseen alle. Activision. Activision. Joo, tämä puoli ei ole musta muuttunut. Ja se on minä oma itseni toki, ja se on varmasti ehkä yksi varmaan. En mä tiedä, mä oon niin tottunut siihen jollain tavalla. Muissa kyllä tämäkin, että jos lähdetään siihen, palataan vielä siihen suuttumissa, aggressioon ja näin. Mä oon tosi nuorena, tiedätkö mä suutun ihan joka kerta, kun mulla vinoiltiin näistä sanomisista. Se oikeesti, se oli niinku, jos mä jotain, niin siis mun vanhemmat oikeesti, ne vaan nauriskes. Mä oon se, no mitä te nauratte? Mikä tossa oli niin hauskaa juttu? Tiedätkö, mä olen ihan henkseleistä. Nyt mä oon tottunut siihen, koska mä olen sisäistänyt, mikä mä olen itse. Juurikin tää mentaliteettipuoli on korjaantunut, mutta siltikin välillä, tiedätkö, on vähän silleen, että joo. Mulla tulee blää, ja sit sillä mietin sen jälkeen, mitä mä sanoinkaan. No. Okei, en mä tiedä. Mä en osais korjata omia lauseita aina välillä. Ja se vaan huomaat, kun muut reagoi siihen. Mä just näin, muut reagoi. Mitä? Mitä sä oikein tarkoitit? Juurikin näin. Joo, mä höpöteltiin nyt tästä mitä on kaikkea nyt. Niin tää on tämmönen vähän recap-jakso. Joo, että päästään nyt elämään. Nyt on kommenttikenttää, vaan laittakaa mistä te haluatte kuulla ja tuossa vähän aiemminkin, että saa laittaa nyt palautetta ja onko ollut ikävä vai pitääkö laittaa pellit pussiin ja se oli siinä ja laitetaan. Mut ihan vaan kiusallaan mekaan emme laita. Joo, just näin, että no emme enää. Ei kyllä tää mun mielestä on ihan hauska projekti aloittaa uusi semmonen. Tässä on monta muutakin projektia, siitä palataan varmaan myöhemmin, että mitä kaikki kivoja juttuja, että vaikka koulut ja kaikki muut, mutta mulla on semmoinen fiilis, että vähän näyttää huonolta tällä kertaa toi työllistyminen. Tosi vaikea, toki se voi olla puolen vuoden päästä ihan eri meininki, mutta näyttää synkältä. Ehkä sanotaan, että pitää kehittää unelmia, pitää perään mennä. Sulla on suttu lumilautailu ja aika lailla hyvä semmoinen näin. Ja itsellä on kyllä tää striimaaminen ja sisällön tuottaminen oikeastaan ollut. Ja kyllä se tosi moni kaveri on sanonut, että ei ala tekemään sisällöntuotantoa, mutta ei silläkään nyt leipää ehkä vielä. Että se on tosi raskasta hommaa. Että näin. Joo. Sen verran tuohon Unse-hommaan palatakseni, niin siinä justiinsa toi, että niinku vanhan tiimin takaisin kasaaminen, niin veikkaan, että se on melkeinpä mahdotonta. No niin. Koska siis elämäntilanteet on mennyt ja kaikilla ihmiset on lähtenyt eri suuntiin ja sitten kun se oli sen kodin ympärillä pyöri niin paljon ja sitten mä en ole ihan varma, että pelaako kukaan niin vanhasta tiimistä enää kodia muuta kuin tyyliin Warzoneen. Okei, joo. Pelaa. Silleen, että niin suurin sen osa... mä tiedostan näin. Kyllä mä sen tiedostan ja sen verran tietenkin OG-käyttäjistä, niin ainakin yksi. Niitä vähän sillä. Niin, siellä on kuitenkin kodin puolella vielä aktiivisuutta, mutta just se, että ei ainakaan kodin puolelle saada vanhaa tiimiä kasaan. Että sen verran tiedän itsestänikin, että en ole lähdössä enää kodin pariin. Blackoutia tuun testaamaan kyllä, ja jos se innostaa, niin sitä kyllä pelailen aina välillä, mutta kyllä mulla on niinku se CS mennyt edelleen. Mutta just toi, että mikä on niinku se visio ja tavoite siihen Unselle, lähdetäänkö siitä rakentaa ihan semmoista kilpailullista tiimiä vai rakennetaanko semmoista niin kuin enemmän yhteisöä? Enemmän varmaan sitten, ja sitten mä en oikein tiedä, katsotaan mikä se vie. Oikeastaan, että miten se tosta noin ja... se on varmaan jonkinlaisia suunnitelmapalavereja tulossa, mutta... Joo, ja tää avaa vähän sillä, että katsotaan miten niinku, mä itselläni on, mullakin on niin paljon juttuja ja niinku sillä tavalla muita juttujakin jo, että, mutta tuo olisi kyllä niin, siis kun niin puhutaan 4 vuotta sitten kuitenkin oli vielä unelma. Ei se nyt sieltä mihinkään lähtenyt, että joku tiimi on siisti kasa johonkin turnauksen, vaikka olla itsekin osa tiimiä, että jos ei nyt ole muuta, niin sitten on just sillä, että on kasannut jonkinlaisen ja siitä sitten NS-rosterin sitten jonkinlaiseen NS-kilpailuun, vaikka sitten pappaliigaa tai sitten joku tämmöinen harrasteliiga tai joku tämmöinen, niin olisi se nyt siistiä, että siellä olisi.
Ja sitten ylipäätään se vielä nimi. Pidetäänkö vai ei? Vaihdetaanko? Sitten se katsoo ajan myötä. Se on Niin siitä muuttuuko sitten. koko brändi sitten vai? Niin, muuttuuko brändi, koska brändihän nyt oli se, että se logokin oli vähän semmoinen, niin. Se on aika lailla siinä logossa pyssyt ja on siinä vähän sellaista, että ei se nyt mitenkään poista sitä, että se voi olla, mutta rakennetaanko sitten taas niinku oikeasti semmoista tiimiä, mikä on sitten ei mitenkään pelkästään FPS-peleissä Niin tietylle painotteinen. pelille tai genrelle Joo, uskollinen vaan. joo, uskollinen vaan siitä, että se on aika lailla avoin. Koska sillähän se yhteisö rakennetaan meitä on monenlaisia erilaisia pelaajia, ja jos löytyy oikeasti semmoinen kiinnostuneitakin, niin sitten, että toki on niinku, tiedän jo, että silloin tämä Warzonesta ehkä silleen, että jos Warzonekin, niin kyllä mä voisin veikata, että siltäkin saralta saattaa löytyä vielä, koska on niitä vielä customin puolella näin, missä on mukanakin vielä vähän semmoinen staffina, ja niinku semmoinen, en niinku silleen niin paljon mukana, mutta kuitenkin. Eli niin eiläkin on tulossa turnaus siinä nyt, ja toki mä en tiedä, että kun tää lähetys on julkaistu, niin se voi olla ohi jo, että niin. Riippuu milloin se Mutta turnaus on, että aika nopeastihan tämä jakso nyt, että nyt on 7.3. joo, se on Aika, huomenna, eli eikä sunnuntaina, eli tästä näin, jos me lähdetään, niin se on 8.3. oli. niin, no jos Niin saan renderöityä tarpeeksi nopeasti, joo, niin mä pyrin sen, että mä laittaisin sen jo tänään joo, niin YouTuben puolelle. elikkä, mutta kuitenkin joka tapauksessa on siellä on, ja siellä on semmosia, on pelaajia vielä kunta, mutta Siellä on äärimmäisen kovia pelaajia kyllä. kyllä siellä kovia ja sitten siellä löytyy sitten ihan siellä, että ei niinku, se on siis niinku videopelaaminen on harrastus muiden joukossa. Niin se on vapaa-aikaa ja sitä vietetään ja yritetään kavereiden kanssa pelata ja hauskaa pitää, niin se on tavallaan löytyy tosi paljon laidasta laitaa ja se on niinku mun mielestä se oikeasti, ja sekin mikä turnaus on tulossa, niillä on isot sponsorit oikeasti, tai tavallaan isot mun mielestä, nyt lähdetään sillä isot ja isot, mutta on sponsorit mukana ja tukemassa ja auttamassa sitä hommaa ja toivottavasti kun toi Warzone skene on kyllä, ei paljon oo, niinku, mitä jossain vaiheessa oli, tiedätkö? Se oli niin hirveä hype, niin nyt se on. Niin se oli se lockdownin aika oikeastaan, niin Joo. silloinhan se oli se isoin hype, mutta niin kuin skenen suuruus huomioon ottaen, niin se, että siellä on sponsoreita ja tälleen, että onhan se niin kuin iso asia jo. Kun miettii, että silloin kun vaikka me pelattiin niin kuin Warzonea aktiivisesti ja pelattiin jotain niitä custom-turnauksia, eihän siellä mitään sponsoreita vielä silloin ollut. Ei, kyllä se nimenomaan. on niin tuore juttu ja se on tosi hieno asia mun mielestä, että sinne on saatu niin kuin niitä. Joo, ja tässä on ihan rahat liikkuu, että voittajat saa rahaa tai top 3 saa rahaa ja siellä on palkintoa ihan ylipäätään ihan niin kuin, että ihan kaiken näköisiä palkintoja, että se on niin kuin mun mielestä ihan huikeeta. Se on niin kuin edistymistä. Ja sitä nyt yritetään taas, kun on ylläpitäjän kanssa ollut kuitenkin tekemisissä, niin haluaisi pitää sitä yllä. Niin se on tosi vaikeeta, totta kai, koska pelin hype ei ole enää niin korkea. Että nyt, niin kuin mä sanoin, että tämä vuosi, tämä Blackoutti kyllä osoittaa sitten taas. Kyllä se mua taas houkuttaa palaamaan, niin kuin suakin houkuttaa, niin mitä se tuo taas? Niin siinä on ehkä se nostalginen ajatus, että se olisi kyllä, samanlaista kuin alkuperäinen Blackout, minkä takia ylipäätään niin kuin toi Battle Royale-hommat kiinnosti, mutta sitten Warzone oli ehkä itselle silleen, että se eka kausi oli ihan jees, mutta sitten loppukaudessa oli niin kuin tosi pettymys itsellä. Ja just siinä tekee tosi paljon se niin kuin loot-systeemi ja tälleen, että ne loadoutit on mun mielestä niin kuin turhinta hommaa ikinä siinä. Vaikuttaa. Ja se herättää paljon mielipiteitä kyllä, että varmasti on porukka sitä mieltä, että ne loadoutit on hyviä juttuja ja niin kuin joillekin se toimii. Itsellä se ei ole innostanut vaan ollenkaan se ajatus. No se pakosti siinä on se loadoutissa se systeemi, että sun pitää grindata niitä aseita. Jos et saa omista multiplayeria, koska sehän on ilmainen peli. Niin. Mutta sitten multiplayeri taas maksaa. Ja sitten se tavallaan oikeasti siinä se tulee se
pahin juttu. Eli sä joudut grindaamaan, että sä pysyt meta-aseissa Joo, ja se on mukana. just se, että se vie paljon intoa siltä peliltä mulla, että jos pitää seurata niin uskollisesti niitä metaloadoutteja. Että sitten, Joo, että jos sä kyllä. koitat pelata jollain muulla, niin sä et vaan pärjää. Että kun Jep. ne ei vaan toimi ne mekaniikat enää siinä. Niin Joo. sitten, se vei tosi paljon intoa itseltä siinä hommassa. Että ei niinku kiinnostanut edes lähteä, vaikka omistin niinku multiplayerit ja kaikki, niin ei mua kiinnostanut lähteä grindaa sen takia, että mä voin pelaa Warzonea. Joo. Niin se vei tosi paljon, että sitten jos olisi ihan eri loottisysteemi, niin en tiedä miten olisi mennyt, mutta kyllä se niinku CS vei mennessään kyllä. Että... No, mutta mä ymmärrän, että tähän tullaankin just sillä, kun siinä ei, kun sä pelaat sitä CS, nyt lähdetään just tää, että mitä eroavaisuutta. Tämä jakso varmaan venyy nyt, mä piti puoli tuntia, mutta venyy nyt. No siinä puolella, kunhan alle tunnissa pysytään, tai sitten jos menee yli, niin sitten vedetään tästä joku... saatiin hyvä puheenaihe. Niin. Eli tavallaan mitä CS ja Warzonessa eroavaisuutta, aset pysyy samana. Eli tavallaan sä tarvii hanslaa. Meta-aset toki on aina ne tietyt samat aset tyyliin CS:ssä. Eihän ne muutu. Kyllähän vissiin niitäkin. Mä en nyt siitä ymmärrä niin paljon, että sä voit itse korjailla mun lauseita, mutta pääpiirteittäin, että kun Warzonessa on 10 eri SMGtä ja on rifleä ja on sniperia ja onko sniperi hyvä, että one-shotilla ja niin edespäin ja niin edespäin. Sitten sulla siihen laitetaan kaiken maailman hilkuttimia ja pilkuttimia siihen, niin kuin, tiedätkö, millä sä saat niitä hilkuttimia pelaamaan multiplayer tai Warzone, mutta sä menet tonne ottaa tunti pataa, että sä saat jonkin oikeasti, saa sen kehiteltyä. Okei, sinne on tullut kasuaalipuoli, mikä tarkoittaa, että siellä on botteja, sä pystyt sitä kautta pelaamaan. Eli kyllä mä nyt sen verran, nyt tietenkin on Warzone pelannut, mutta mä tiedän. Mutta mitä taas, kun Blackoutti tulee, ei ole tämmöisiä, että sulla on ne aseet, mitä sä toki löydät. Okei, se on vähän sillä, että rulettiin pelataan ja arpa on, niin osuu tai joku pingoon, niin että sulla osuu joku hyvä. Et tuskin vaikkaan, että ja samoissa paikoissa X jutut ja näin edespäin. Voisin toki kuvitella, että saattaa olla tietyssä paikassa X jutut. Ainakin old schoolissa, eikö ollut? Ne ei ollut samoissa paikoissa. Ei, kun se boksien sijainti aina vaihtui. Juu, se riippuu ja ihan se tavallaan paikasta. muuttui se. Joo. Ja sitten oikeastaan sä pelasit sillä, mitä sä löysit. Juu, ja silloin sä ei tuu sitä. Ne kilkkeet itse, niin sitten mun mielestä... Mutta siellä ei ollut siis taas... Ehkä alkuun oli joku tietty meta-ase, mitä porukka etti, mutta sitten mun mielestä Blackoutissa ei ollut semmoista tiettyä metaa, että niinku, aika lailla kaikilla aseilla sä pärjäsit. Kyllä, ja sä osasit niin. vaan ampua. Niin. Eli tavallaan siinä just se taito perustuu siihen, että tavallaan sä osat löytää lootit, osaa kerää aseet ja tappaa matkan varrella niin kuin oikeasti. Sitten kun tuli jotain esteitä ns, niin näin, ja päihitit. Eli se tulee se sun niin kuin peliäly. Joo. Ja sitten siinä on ehkä just se, että pelityyli oli niin paljon erilaisempi silloin, kun ei ollut sitä loadouttia. Niin se niin vaikutti ihmisten pelityyliin, että se ei ollut semmoista run and gun meininkiä, että lähdetään ostaa loadouttia ja sitten mennään vaan niin riehumaan joka paikkaan, vaan se pitää oikeasti vähän niin kuin miettiäkin. Mutta joo, ja siis tähän oikeasti... Siitähän saa vaikka kokonaisen oman jakson niin kuin koko tuosta mekaniikkaeroista, mutta... Siitä voidaan kyllä puhukin, että tämäkin vähän jätetään vaikka tähän näin, koska tästä saadaan tosi pitkä jakso, koska näkemyksiä kyllä on, niin kuin mullakin, vaikka en ole pelannut vähän aikaa. Mutta olen katsellut striimejä ja voin kertoa, loadoutti saa 15 sekuntia, kun sä olet ollut maassa. Sä saat loadoutin 15 sekunnissa. Joo. Sä tiedät tiettyä paikkaa ländää, 15 sekuntia, sulla on loadoutti. Ja sulla on omat aseet. Niin, sit siellä on toki siinä on nyt tästäkin varmaan saada, että eli mikä sano nyt mulle, eli eri tasoisia pelaajia, niin se ei jollain tavalla aina toiminut Warzonen puolella. Välillä se joudut oikeasti. Mutta niin kuin sanot, siinä on tullut, kyllä tosi moni yrittänyt houkutella mua Warzonea pelaamaan, ja mä olen itse asiassa ladannutkin se takaisin, ja käynnistinkin jossain vaiheessa, ihan vaan sen takia tietyn customien puolelle, että saadaan pelit käyntiin, niin mä tuon vaan täytteeksi, että se niinku tavallaan, mutta ei ole vielä silleen vielä palaamista, koska tässä on ollut muutama muu peli ja muutama muita juttuja, mutta kyllä toi uusi Blackoutti, tätä odotellessa.
siitä voisi sitten Sitä katsoa, kun käydään seuraavan kerran testaa. Siitä varmaan saadaan käydään jotain tästä, voidaan kontenttia kasaan. jaksossa kertoa, että oliko hyvä ja oma mielipide tästä asiasta. Onko OG Blackout vai mitä tehtiin hyviä huonoja uudistuksia siihen hommaan. Ja Pitää vaan mennä sillä mentaliteetillä, että se ei tule ole joo, OG Blackoutti, niin sitten että se pitää ajatella ehkä ei näin. pety ehkä silleen, että odottaa No heti joo, viikoja. Niin pitää vaan muistaa itse se, että no niin, se on tosi hyvä kyllä pointti tossakin, että pitää asennoitua siihen asiaan, että ei, ja siitä on tosi kauan aika kyllä pelannut, että kyllä niin kuin jos 4 vuotta sitten on niin kuin meidän podcast-jaksosta, niin se on sitten yli 4 vuotta sitten, kun on ollut. Itellä ainakin. 4, 5, 6, 7 vuotta. Milloin se on tuo tehty vuonna? joo, on. Joo, ei ole hyvin tehty tämmönen. Tää on niin lähtee, on tehty, mutta siitä niin oikeasti. Eikö se ollut yli jotain 2018-2019? Niin, että onhan siitä nyt jo 7 vuotta melkein, että 7-9 vuotta väliltä, että näin sanotaan, niin siitä on aikaa. Jep. Mielenkiintoista. Sitä odotellessa ja siitä varmasti tulee striimiä sitten. Joo, päästään kokeilemaan. Joo, se voisi. Toki se varmasti kyllä aion kyllä striimata tietenkin. Se on semmoinen jakaa varmasti mielipiteitä. Ei varmasti moni odottaakin, koska mua tunnetaan striimin parissa oikeesti. Siis se on hauska mennä, tiedätkö, johonkin toisten chatteihin. Eli muita striimeihin, ja sit se, että eikö se ole se Warzone Jyynä? Mutta ensimmäinen Jyynä. Sillä en ole Jyynä. Mä en enää oo. Ja toinen asia, joo, kyllä mä olen pelannut, mutta mä en ole moneen, siis mä pois, milloin mä nyt, mitä Warzone pitää oikein miettiä, yli puoli vuotta, jopa 7-8 kuukautta oikeasti varmaan viimeiseksi Warzone pelannut. Mäkin olen pelannut viimeksi tyyliin sun kanssa. Joo, no siitä vielä. Siitä on aika kauan, kun onhan siitä aikaa. Ja silloin kun se kasuaalipuolikohan pelattiin vielä lisäksi. Eli pystyy se kasuaalipuoli on semmoinen, että siellä on botteja seassa. Ja se oli niinku sillä, että... Mutta se oli paljon hikisempää kuin se normivarsona, koska siellä oli kaikki levuttamassa aseita, niin sitten siellä rupesi... Siinähän tuli ongelma sitten, että porukka, kaikki niinku tryhardit meni joo, sinne. Sehän just näin. Että se on kyllä kans totta itse asiassa. Et sitä kautta, mutta sehän on just nimenomaan, jos sä et ole mistä multiplayeria, niin mihin sä meet? Missä on paljon helpompaa. Niin se on koko kasuaali tai plunderi. Niin, juurikin näin. Mutta se. Näitä voidaan käsitellä sitten. Joo, kyllä käsitellään jaksossa, mutta ennen lopetusta niin ehkä vähän silleen, että mihin tämä podcasti tulee niinku keskittymään, koska ei varmasti tule niinku ihan pelkästään enää niinku videopelejä äärelle keskittyä podcastiin, että mitä me lähdetään hakemaan tällä. Ei me lähdetään ihan, eikä välttämättä aina unse juttuja, vain mainitaan, että mitä tapahtuu, koska en mä tiedä. Tämä on niin kuin alkuperä oli ja tunsen alla, mutta lähdetäänkö vaan, että tämä on meidän projekti yhdessä. Meidän niin kuin näin, lähdetään rakentamaan ja puhutaan videopeleistä. Todennäköisesti se on meidän totta kai juttu. Varmasti mun juttu on striimaaminen. No sä oot aloittamassa, mä en vähän pikkusen ymmärtänyt, että se on vähän semmoista. Ja sitten totta kai sun oma harrastus, lumilautailu, voidaan siitä puhua. Vähän laidasta laita. Koitetaan löytää semmoinen kultainen keskitie, mistä puhutaan aina, mutta se on varmaan me. Joo. Puhutaan näin, että mä lähdetään siitä. Mun mielestä on paljon helpompaa lähteä ja siitä lähdetään rakentamaan, että miten meillä menee ja sitten toki koska niin kuin sanot, on ihan eri juttuja. Mulla on VPK, sulla on lumilautailu, mä striimaan. Sä tavallaan aloitat taas, siinäkin varmasti on hauskaa äijä, kun tekee comebackin videoiden tekeminen. Siis mun mielestä kaikki tämä projekti näyttää ylipäätään. Että mäkin haluan totta kai tällä yleisesti nyt voidaan tässä näin nyt, että videoeditoiminen on ihan siisti kiva oppia. Semmoinen se olisi niin kuin, että näitä ja sisällön tuottaminen. Niin ja sitten
Ainakin yksi jakson aihe, mutta varmasti niin kuin tulee pyöriä useamminkin, on niin kuin mielenterveys. Se voisi olla kyllä. Ja siitä palatakseen, kyllä se on. Joo. Se on itse asiassa erittäin tärkeä meille molemmille. Mä veikkaan, että se on oikeasti. Se on tavallaan, tää kaikki nämä hommat ei. 4 vuodessa on tapahtunut vaikka mitään. On Se ei voi paljon kertaa. isoja asioita ja Joo. itselläkin niin kuin viimeisen puolen vuoden aikana on Joo. oikeastaan Että kaikki uusiksi, niin se se on. mielenterveysaspekti on erittäin iso, oli sitten kyse videopeleistä tai niin kuin ihan normaalista elämästä, niin varmaan sekin tulee olemaan tosi isossa osassa podcastia. Kyllä. Kyllä se voisi olla ainakin yksi jakso ihan pelkkä aihe siinä. Että se on. Siitä saadaan kyllä, että aihetta ja tuodaan asioita esille ja sanotaanko näitä rohkaistaakin ihmisiä. Ei se asiasta puhuminen ja siitä puhutaan tosi vähän, liian vähän edelleen. Se on liian varottu aihe. Joo, se on tosi paljon. Ja etenkin kun miehestä. Ei miehet. Miehet on kovia, eiks niin? Me ollaan niin kovia. Joo, me ollaan kovia. Ei kyllä, tiedät oikeasti. Se on varmaan, sekin herättää paljon erinäisiä mielipiteitä. Joo. Mutta tälleen, tästäkin tulee niin paljon kaikkea juttuja, tiiäksä, että tää voisi jatkaa vittu 2 tuntia tää jakso. Ei. Älä pistä mua pätkimään hirveän moneen osaan tätä. Älä laitapä, en laita. Vai pidetään tää jakso niinku tälleen alle 50 minuutissa, mutta sillä, että vähän mitä niinku on luvassa. Ja en tiedä mitähän niinku seuraavassa jaksossa, että otetaanko me jo heti seuraavaan jaksoon niinku se mielenterveysaihe vai? Ei oo. Otetaan seuraava, kuule tässä pelihän julkaistaan se Blackoutti 13. päivä. Että, niin mä mietin, että se tulee niin nopeasti, että vois se voi tässä olla. Sä käydä vähän sitä läpi alustavasti ja katsotaan mihin se flow vie siinä keskustelut, että ja keskustellaan Blackoutista ja mihin se pitää tapahtua, avataan vähän ehkä lisää arkkuja sitten, koska niin kuin sanottu, 4 vuodessa paljon tapahtuu, niin miksei, koska ei tässä on vaan pikkupala asioista. Tehdään vuoden huippu. Joo, me päästään siihen asiaan. Minä oikeasti kiitän, ketkä jakso tänne asti katsoa tätä jaksoa ja toivottavasti tykkäsitte, koska mun mielestä on ihan sikan mahtavaa päästä taas Suttu sun kanssa tekemään Oli hauska rupatella. Joo, ja tätä lisää vaan halutaan teille tuottaa, niin ja Nallegamer kiittää ja kuittaa. Tää oli ihan siistiä, niin Suttu voi tehdä oman Outspeak, mikä Outspeakin. Outro. En mä kummempaa niinku outro, että kiitän kanssa, että jos jakso katsoa tänne asti tai kuunnella, mitä ikinä nyt haluaakaan. Miten vaan jaksaa, eli ei tässä selvä. Ehkä tää on just sillä, että kun ei tässä ole mitään niinku vielä. Parannellaan näitä ulkoasujuttuja ja yritetään nyt tässä muistuttaa. Meidän naamoja ei ole pakko katsoa koko tämän jakson ajan. Voi kuunnellakin. Toinen puoli, parempi puoli, huonompi puoli. Ei, joo. Tärkeä juttu, niin että jaksotte katsoa ja toivotaan, että kommentoitte jotain edes ja tykkäätte ja niin palautetta tosiaan siellä on kyssäreitä tosi paljon, että vastailkaa vaan, niin olisi tosi mahtavaa, että saadaan vähän lisäinfoa, mitä te haluatte näkevämme meikka vaikka jokaisen asian laitetaan vaikka Ranskan viivalle jonnekin, mitä haluatte jaksoissa, koska voidaan asioita käsitellä, mutta me mitä itse ollaan päädytty, että meitä käsitellään mielenterveyttä ainakin pelimaailmassa, nyt kyllä, kun se asiasta voidaan, kun se jotain on puhuttavaa siitä, sanotaan näin. Mut laitetaan pillit pussiin ja Hyvä, kiitämme ja nähdään seuraavan jakson parissa. Hei hei.